No niin, hyvää huomenta vaan. Se olisi torstai. No, kellohan meillä on sen verran siinä, että se olisi aamusta. Ja nappastaan tosta toi päälle, toi kehvimasiina. Mutta ei kahvissa sen enempää nyt, kun eikä se ole muutakin asiaa tässä. Tää oli kyllä hyvä, vahvaa tämä. Suosittelen ihmeessä, jos löydät jostain tällaisia. Wasabin pähkinöitä. Huh, oli vahva. Sitten joku kyseli näistä nuudeleista, kun on spicy, kun toi lintukin tossa haukkoo henkeä niin saatanasti, että ja se tossa toi spicy, että plus 2 kertaa tulisempia spicy, niin meikäläisen toi niin kuin tulisuusaste on aika korkealla. Ja näissä oli sitä. Ja tässä oli kaikki mahdolliset. Mä laitoin tämän ohjeen mukaan, mitä tässä lukee. Keittelin nuudeleita 5 minuuttia. Laitoin ton semmosen punaisen kastikkeen tonne joukkoon. Sitten laitoin ton viimeisen osan tonne joukkoon ja sekoitin sen tonne joukkoon tollasen pienen pussukan. Kaikki mentiin läpi nämä ohjeet ihan normaalisti. Niin ei se nyt, kun joku luuli, että et laittanut sitä tulista kastiketta tähän joukkoon ollenkaan, niin kaikki laitettiin ihan normaalisti ohjeiden mukaan tämä on tehty. Mutta ei se nyt niin tulista meikäläisen tulisuusasteelle ole, kun meikäläisen on aika kova tulisuusaste. Wasabikin potki paremmin. Sen huomasi heti, että kun mä otin wasabia, niin se oikein nenässäkin huokujas. Koko naamassa huokui se, kun se wasabi tuli sieltä, kun sitä otti wasabia kunnolla, niin hyvä, että haukkoi henkeä. Ja sitten kun mä otin eilenkin vähän liikaa wasabia, niin kyllä rupesi yskittää ja otti kurkun päälle ja hengitykseen, kun se oikein sitä wasabia oli, niin oikein kunnolla junttasi se wasabi. Kun sitä wasabia oli, niin sen huomasi, että se tuntuu. Niin ei tää ollut niin, tässä oli tulisuus, mutta ei tää nyt niin potki, niin tulinen ollut, kun mä toi antaa ymmärtää. Jollekin toi saattaa olla ihan uskomattoman tulinen, jos ei ole yhtään tulisen niin kuin kovettanut itsensä tulisen asteelle, jos ei ole paljon syönyt tulisuutta. Kun meikäläinen on syönyt aika lailla tulisuutta, kun mä syön kukkosoosia ja syön muitakin tulisuuksia, niin kuin esimerkiksi tätäkin. Tätäkin vaan ihan pullosta vaan naamariin. Että. Ja tääkin on 10/10 tämäkin, Skorpi. Poppamiehen tulinen chilikastike, erittäin tulinen, 110/10. Tähän otettiin justiin aika lusi hirveä määrä siihen niin kuin sen ruisleivän päällä niihin valkosipulin maustettuihin lehen leipiinkin. Laitettiin sitä kunnolla, kyllä siinä on potkua, mutta se ei niin potki, kun meikään sen tulisuusaste on niin iso. Että jos mullakin olisi sillä, että mä en olisi paljon mitään syönyt tulisuutta, niin meikään ne haukko se on melkein pierun äänestäkin jo tulisuutta. Ihan pienestäkin määrässä tulisuutta, niin meikäläinen haukkoisi jo henkeä siihen malle, että ei yhtään. Ja sitten wasabikin olisi meikäläiselle ihan liikaa. Jos mä ottaisin wasabiakin, niin sekin olisi meikäläiselle. Ja siellä tietyt sinapitkin niin voisi potkia meikäläisellekin aika pahasti. Sillä ottaa nenän päälle ja olisi ihan sellainen, menisi henki ja ottaisi henkeä. Mutta kun meikäläisen tulisuusaste on kova. Kun ihminen käyttää tiettyjä tulisuuksia, niin sen vastustuskyky kovenee, niin sitten se voi käyttää kovempiakin tulisuusasteita. Mut joo, nyt mä saan, se oli siinä se, kun siitä kysyttiin, että mä en laittanut siihen tulisuus, niin kuin sille tuliselle kastikkeeseen tai nuudeleihin sitä kastiketta, niin kyllä siinä oli aika runsaasti tulisuutta ja kyllä se potki aika hyvin, mutta se ei vaan meikäläiselle potkinut niin pahasti, kun mä luulin, että se olisi vahvempi, mutta ei se nyt niin ollut sitten jo. Joo, mä laitan tohon, niin kun katsotaan tästä ikkunasta. Aika puhtaalta näyttää tää ikkuna tässä. Näin. Tossa noin. Niin mä yritän editoida sen tänne jonnekin, johonkin tänne ylös. Tai tänne sivuun, tai jonnekin tänne tulee video, pieni pätkä, missä on linnun paskaa ikkunassa. Niin mä yritän sen vaikka tähän johonkin katsoa, jos mä saisin mä kuvan tänne jonnekin. Kun on linnun paskaa ikkunassa ja keskellä, se on aika lailla keskellä, niin se on tyhmä katsoa ikkunasta, kun tässä keskellä ikkunassa on saatana linnun paskaa ikkunassa. Tässä ikkunassa ei ole, mutta ikkunassa on linnun paskaa. Jotenkin näkyy videolla. Hyvä katsoa ikkunasta eteenpäin, kun
satana keskellä ikkunaa. Linnun paskaa keskellä ikkunaa. Justiin hieno katto. Tässä sitä ei onneksi ole, mutta tuossa on semmoinen raakile tyhmänä ikkunassani. Mä sen jonnekin tänne yllä laittaa pienen pätkän siitä sitten. Mut joo, nyt sitä kahvia. Tästä mennään eteenpäin. Varmaan laittelen viestiä, että lähteekö pelailemaan taas. Heittelee frisbeetä tänään, jos heittelisi tänään vähän frisbeetä. Tuossa hetken päästä Arttelin viestiä pistä, että otanko mä jo kaikki frisbeet ja kaikki vehkeet messi, että jos menis uimaan samalla sitten, kun on käyty heittelemässä heittelee frisbeetä, jos menis uimaan sitä samalla, mutta pitää sitä katsoa sitten, mutta tämmönen tapaus. Tein tässä meikäläisellä sen kummempaa, että aamu lähtee ihan mahtavasti tässä käyntiin ja niin sitten yksi juttu vielä. Tumpataan nyt toinen hetkeksi tuohon. Niin, tästä meikäläiseltä loppuu, kun mä pyöräilin eilen, niin loppu. GoProsta loppuu akku, kun se aina loppuu nopeasti. Tästä GoProsta loppunut niin nopeasti akku, kun tuossa on toi tyhmä nappi. Mitä nappia ei saisi olla. Yhtä nappia ei tässä saisi ikinä olla tehtykään. Five yhteyttä, wifi. Mikä onkaan sitten, jota tässä onneksi ei ole sitä langatonta yhteyttä. Näin, niin. Niin loppu akku ja sitten mulla oli yksi vielä. Mä onneksi löysin eBaystä uusi GoPro akku. Ja laitoin tilaukseen akun, että jos se olisi parempi ja kestää tuohon kolmaseen uusi GoPro akku. Niin jos se sillä saatais heräämään henkiin paremmin, nopeammin ja kestäisi toi akku, ettei, jos mä vähän kuvaan video, niin se ei saman tien nytkähdä akku tyhjäksi. Ja nyt jos mä painan nappia, niin se on ihan varmasti akku tyhjä. Kuitenkin tästä on akku ihan... No ei nyt, ei ihan onneksi ole akku tyhjä, mutta heti kun mä lähdin kuvaamaan videoa tällä kameralla, niin tästä heti menee se ensimmäinen tolppa, nyt kähtää saman tien, akku tästä menee. Se on niin, ja mulla on vara-akku kyllä, mutta sekin on ihan mennyt takalua sekin. Niillä vaan heitellään niillä akuilla vesilintua, kun ne on menneitä. Ne on niin vanhoja akkuja tuossa kamerassa, että ne on niin kuin mennyt talven lumia. Sitten mä oon yrittänyt katsoa, että sieltä löytyisi vaikka Silveria tai muuta GoProta sieltä. IP:stä jos löytyisi halvalla kameran. Mutta ei sitä enempää, niin onneksi me saatiin akku sieltä sitten. Ja onneksi mulla oli eiliseen pyöräilyyn sitten varakamera, millä mä pystyin kuvaamaan. Oli varakamera. Ilman tätä mä en olisi kunnon loppupyöräilyvideoita saanut tulemaan, kun meikäläiseltä meni kamera sitten siitä. Niin mä sitten joutunut kuvaamaan sitten loppupyöräilyt sitten. Tällä justiin, tällä millä mä nyt kuvaan tämän videon, tai sitten kännykällä, tai sitten tällä. Niin siinä olisi mun ollut, meikäläisen vaihtoehdot olisi ollut sitten siinä, millä mä olisin loppupyöräilypätkät saanut sitä kuvattua. Ne olisi ollut sitten siinä sitten. Mutta ei meikäläisellä sen kummempaa tähän. Aamu. Mä lähden nauttii nyt aamukahvista ja nauttikaa teki, mitä nautitte ja... Tämmöstä niin. Eiköhän se tästä mennä mukavasti eteenpäin sitten. Perhana, mutta tätä on hankala käyttää. Noin. Olkaa siitä sitten tälle näin. Noniin, jatketaan. Ei muuta kuin tsemppiä tälle mahtavalle aurinkotorstaille. Aurinko paistaa taas täältäkin. Täältäkin mahtavasti paistaa aurinko. Niin ei muuta kuin mukavaa torstaita kaikille. Ja nyt toivottavasti se tänään, kun aurinko paistaa, niin paistaisi sinne risukasaan. Ja kun tästäkin loppuu kohta akku, niin pitää taas ladata tätä. On enää akkua niin vähissä, että näissä tässäkin on tää akkukapasiteetti aika nolla. On tämänkin kameran akkukapasiteetti. Tuntuu, että akku ei riitä millään tässä kamerassa. Ei sitten millään tunnu akku riittävän tässä vehkeessä. Että
on vähän, akut on vähän mitä susia meikäläisellä nykyään. Noi kameran akut on ihan sillä, että ei ne kestä päivääkään, kun ne on laturissa. Ne on saman tieltävä laturissa, kun sä pörähdät videoa kuvaamaan, niin akku lähestyy ja laita kameran lataukseen. Niin noin ne vaan menee saman tien, kun sä kytket virrat kameroihin, niin sitten sulla huutaa kamerat jo heti ensimmäisen minuutin jälkeen jo hoosianna. Ne ei kerkeä minuuttia kuvaamaan, kun kamerat huutaa hoosianna, että Lataukseen, akut on paskat, mutta ei siitä nyt sen enempää niistä akuista ja muista. Niin mä yritän tästä selvitä näillä akuilla, mitä on ja tollasta. Niin ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tarttis parempia akkuja.